What the fuck? Dude, what the fuck is that shit? How the fuck am I gonna miss that fucking shot? Mitä vittua? Of course there's this bitch! Come the fuck on! How is that not a fucking kill? Oi vittu! Ja vittu! Really? Onks sulla joku vittu haulikko? No on! I'm serious right now! Oi sä vittu mulkku pläsyt! Can you not fucking breathe fire, you fucking idiot? How is that not a kill? How is that not a fucking kill? Miten vitussa sä juokset mun läpi? Moi, mun pitää mennä. Miten te spavnaatte tonne? Mites Kimillä? Minkälainen fiilis sulla on? Kurpa keili. Miten saatanassa mä nyt vittu en osu muka tämmösiin vitun helppoihin? Mitä helvetti? Mitä vittua? Anteeks, miten se vittu voi selvitä tommosen? Mikä vittu tää lagi on? Mitä vittua? Mua kohti ja silti se tappoi mut. Ei osu! Huuda mun nimeä, vittu! Kimi? Vittu mikä tappo? Vittu! Saatanan Valrani oikeesti. Voi vitun combat knife pelle oikeesti. Jumalauta! Jumalauta, ottakaa se vitu kyrpä hengiltä. Miten vitussa sä annat mulle hitmarker? Ei kuole voi vittu! Nosko. Ei vittu kuole! Ei voi olla noin saatanan pienestä kiinni, et se ei muka vittu os. Mä en tiedä, mut vittu noin on homoja jätkiä. Voi vittu! Noni, helvetin hyvä aktivekamo taas vaihtee. Miten mä kuolin? Sä kaatat ripperin vittu! Ai sä annat mulle vittu taas vaihteeksi hitmarkkeja.